Moikka. Mun yksi ystävä kysyi multa tässä kerran, että hei Anna, miten tehdään biisi? Ja se oli musta ihana kysymys. Aika siis iso kysymys toki myös, koska mä oon niin kuin itse halunnut löytää vastauksen tähän samaan niin kauan aikaa ja miettinyt sitä niin kuin jotenkin, että miten tämä mysteeri avattaisi. Mutta mä yritän nyt kuitenkin vastata siihen. Eli mulle sanat on tosi tärkeitä ja sitten mä usein alan tekemään biisiä sillä tavalla sanotus edellä. Että mä ajattelen, että mä teen tarinoita, tai siis kerron tarinoita ja sitten se niin kuin usein se ensimmäinen idea biisiin, että mitä kertoisi, niin se liittyy jotenkin sanoihin. Ja mutta sitten se niin kuin, ja sen takia, koska mä niin tästä sanotusaiheesta, mä ajattelin, että mä nyt en sano niin kaikkea, mitä voisi sanoa, koska siinä olisi ihan liikaa. Siitä täytyy ehkä palata joskus myöhemmin, mutta kuitenkin, jos alkaa tekemään uutta biisiä, niin sitten siinä on semmoinen niin kuin, tavallaan mahdollista, että on semmoinen ihana tilanne, että jos ei olekaan mitään. Eli siis se, että olisi tavallaan niin kuin, ihan niin kuin kaikki mahdollisuudet auki samaan aikaan, että miettii, että mitä mä tässä nyt niin kuin kertoisin. Ja sitten siinä on niin kuin jotenkin ihanaa se, että kun sen saa ihan itse päättää. Se on niin kuin, että jos tekee itse niin voi niin kuin valita ihan mitä haluaa. Mutta käytännössä niin kuin, mulla on sellainen kokemus, että kun alitajunta toimii sillä tavalla, että kun mä oon antanut itselleni tällaisen tehtävän, että Anna tee biisejä, niin sitten täällä jotkut sellaiset tiedostamattomat prosessit alkaa raksuttaa ja sitten niitä ideoita alkaa silleen niin kuin vähitellen syntyä, ei juuri siinä tilanteessa, mutta aikaa myötä ja sitten usein just niin kuin niitä tulee mieleen just sellaisessa tilanteessa, kun on tekemässä jotain ihan muuta. No nyt kun on idea keksittynä ja sitten jos lähtee sellainen käytännöllisemmin, että mitä se vaatii, että siitä tulee biisi, niin kappaleeseen tarvitaan käytännössä rakenne, sitten tarvitaan sanat ja laulumelodia ja sitten mahdolliset soitumelodiat, tai siis soitinmelodiat ja soinnut. Ja, eli siis oikeastaan tarvii vastata hyvin moneen erilliseen kysymykseen ja sitten sen voi tehdä niin kuin vaihtuvassa järjestyksessä, että voi joko aloittaa kappaleen alusta ja miettiä ensin niin kuin vaikka, että ensimmäinen säkeistö, siihen tulisi joku tilanteen esittely ja sitten se, että miten se niin kuin lähtee siitä liikkeelle. Mutta länsimaisessa musiikissa yleisin rakenne on tällainen säkeistö, kertosää, toinen säkeistö, toinen kertosää, jotain muuta ja kolmas kertosää. Ja sitten kertosää on kaikista tärkein, että siihen täytyy saada se tärkein sanoma, minkä haluaa sanoa, ja sitten näillä muilla osilla voi sitten, niin kuin mä itse ajattelen, että mä kerron sillä sitten sen yhden tarinan sillä kertosäkeellä, että se niin kuin kertoo jonkun asian, ja sitten näillä muilla osilla sitten sitä voi jotenkin vahvistaa tai syventää. Mulla on sellainen käsitys, että tällaisissa tuottajavetoisissa biisintekoryhmissä, niin kuin mitä tuolla suuressa maailmassa käytetään, että siellä aika usein mentäisiin sellainen tausta ensin. Että niin kuin taustaan saa kivasti semmoisen, että jos miettii sitä, että mikä tämän kappaleen tarkoitus on, että tehdäänkö semmoinen hyvän mielen iloinen biisi, jonka mukana voi tanssia, vai tehdäänkö joku suuri ballaadi, joka kertoo jostakin elämää suuremmasta rakkaudesta tai jotain, niin se vaikuttaa siihen, että on semmoinen niin kuin idea siitä että minkälainen tunnetila halutaan, ja sitten soinnuilla voi sitten vaikuttaa siihen aika paljon, että jos ajattelee semmoisia kappaleita niin kuin Luis Fonsin Despacitoa, jossa on sellainen 4 tahdin kierto, joka toistuu samanlaisena koko kappaleen läpi. Ja sitten siinä on se niin kuin ensimmäinen sointu on molli, ja sitten ne 3 muuta on duurisointuja, mutta siitä huolimatta se koko kappale kuulostaa semmoiselta jotenkin aika mollivoittoiselta, ja siitähän tulee juuri se semmoinen vähän surullinen, vähän semmoinen kaipausta
tavallaan kuvaava jotenkin tunnelma, mikä siinä on. Ja sitten semmoinen niksi siinäkin taitaa olla, että se on tämmöinen yleisesti käytetty koukku, että kertosäkeen melodia soi korkeammalla kuin säkeistön, niin sitten siihen tulee semmoinen tulee sellaista huipun tuntua. Mutta sitten aika kiehtova on myös se, että niistä kappaleen osista voi tehdä jotenkin tosi erilaiset keskenään. Että on semmoinen iso kontrasti, niin kuin Lady Gagan Bloody Maryssä on aika vahva sellainen, että säkeistöt on sellaiset, missä on sellainen kauhutunnelma ja soinnut ei vaihdu ja näin. Ja sitten on semmoinen sing-along kertsi, joka että siinä on kiehtova semmoinen vastakkainasettelu. Mutta näistä edellisistä ei oikeastaan ole hirveästi hyötyä vielä siinä, että niin paitsi tuosta edellisestä piti vielä sanoa, että siis sointukulunhan voi, jos haluaa, että senhän voi ottaa myös suoraan jostain kappaleesta, että jos haluaa samanlaisen tunnelman, mutta se ei, siis sehän ei ole mitenkään kiellettyä, koska niitä samoja sointukulkuja käytetään joka tapauksessa uudelleen ja uudelleen. Mutta veikkaanpa, että uuden Despaciton säveltäminen tuolta pohjalta, niin se ei välttämättä ole niin helppoa kuin mitä luulisi. Mutta niin. Mutta siis nämä edelliset pohdinnat, niin nehän nyt ei vielä hirveästi kerro siitä, että miten siitä biisistä saa hyvän. Koska tokihan jos tekee biisiä, niin haluaa, että siitä tulee hyvä. Ja se vaatii yleensä aika paljon kokeilua, yritystä ja erehdystä, että koska hyvät melodiat on usein tosi yksinkertaisia, mutta yksinkertainen melodia, tavallaan, että mikä saa sen kuulostaa hyvältä sen yksinkertaisen melodian, niin siihen ei ole olemassa mitään sellaista sääntöä tai jotain lakia, minkä avulla semmoisen saisi tehtyä, että kyllä se vaatii paljon kokeiluja. Ja vaikka on näitä tarinoita siitä, että kuinka jotain isoja hittejä on tehty 15 minuutissa ja että biisintekijä sanoi, että heräsin aamulla valmis kappale mielessäni ja sitten vain kirjoitin sen muistiin tai jotain, mutta toi nyt ei varmaan ole kauhean yleisiä tapahtumia, että kyllä se enemmän on vähän sitä että tavallaan, että lapio siihen ja sitten aloitetaan ja sitten aloitetaan jostain ja sitten sen jälkeen jatketaan sitä eteenpäin, että vaikka se loistava kertosäen melodia, niin sitten se ehkä syntyy todennäköisemmin kuitenkin sillä tavalla, että ensin keksitään ensimmäinen sävel ja sitten sen jälkeen mietitään, että mihin suuntaan tästä lähdetään, että onko se ensimmäinen sävel pitkä vai lyhyt ja onko lähdetäänkö siitä ylöspäin tai alaspäin vai pysytäänkö paikallaan ja näin edespäin. Ja sitten kun on päästy toiseen säveleen, niin sitten siitä voi ehkä alkaa sitten kehittyä se joku tavallaan semmoinen linja tai joku, mikä siinä voisi olla. Ja sittenhän sitä vaan jatketaan tavallaan, täytyy yrittää niitä mahdollisia vaihtoehtoja niin kauan aikaa, että lopulta on saatu jotain hyvää aikaiseksi. Semmoinen kokemus mullakin on, että silloin kun on tehnyt jonkun omasta mielestäni hyvän melodian, niin se on aika monen tai semmoisen vääntämisen takana. Niin, jotkut viisaat on sanonut, että kappale ei ole koskaan valmis. Että se on vähän tavallaan joku öljyvärillä maalattu taulu tai joku sellainen, että siinä pitää vaan aina löytyy tavallaan joku kohta, mitä voisi vielä muuttaa ja mitä voisi vielä parannella. Että jos lähtee liikkeelle luonnoksesta, niin sitten se luonnos joko pysyy tavallaan se joku perussommittelu ehkä pysyy samanlaisena kuin mitä se oli alun perin, tai voi olla, että jossakin vaiheessa huomataan, että oikeastaan tämä koko sommittelu täytyy muuttaa ja sitten joku yksityiskohta ja niin edespäin. Ja aina on jotain sellaista, minkä voisi tehdä vähän paremmin, mutta sitten jossakin vaiheessa täytyy vaan päättää, että tämä on nyt tarpeeksi hyvä ja siirtyä tekemään seuraavaa.